livenä. Se lähti se lähetys jo. Ollaanko me livenä? Se on nyt livenä, saatana. Asiaa! Vahingos painoi se. Julmus Henri! Oh, kompisen! Se on shokki systeemille, kun muksu kokee väkivaltaa. Epävakaa ysäri, hirvee jysäri ja raskas karmaa. Vaikka alusta asti ollut kutsis keskittymishäiriöinen friikki. Puton kohkoon välitilaan, teininä poliisitkin potki. Tää ei oo vertauskuvallis, vaan silkka selviytymismetodi. Jos et ymmärrä mistä puhun, se on mulle täysin normaali. Onhan tää automatka ollut varmaan liian outo kerrottavaks. Sine töitynä pysyy salat niinku sala seuran veri vaan. Ikuisuuden tuolle puolelle ja sieltä syvälle pahan silmään. Selvinnyt jossain määrin jäljissäni, enkä pysty samaistuu yhtään. Todellisuudet vierantuneisiin mielikuvitusmaailmoihin, mihin akateemikot addiktoittuu sekoon mielen hallusinaatioihin. Viisas ihminen ei ole koskaan ollut mieli kielivalta virralle. Ne myrkytti sen niin kuin Sokrateksen ja vesitti viestin pilalle. Hiljaisuudessa löysi rauhaa ja siunattu yksinäisyyden. Ymmärsi sisäisen suhteen ulkoiseen ja todellisen ystävyyden. Mä välitän teistä ihmisistä, enkä halua vihaa ketään. Mut vittuuko nyt hiasta, mulle ei oo sulle yhtään mitään. Se on silkkaa kafkaa, kun mussutat jostain kollektiivista. Kyyninen vetäytyminen on realismiin näis kengis puhdasta. Voittaa sengittää, nää raukat on jo perillä. Kun mä loppumattoman lenkillä vasemman käden polulla, ei kai poikki täältä reikiltä. Jos kuljet lauman perässä, seuraat väistää mätäkin pers reikiä. Ei tässä tungoksessa happea introvertille haastetta. Jos etäisinkin tunnistettava lause on meiluun saastetta. Ravintoketjun huipulla pelkkiin luteita. Paisun tätä paikkaa, siin pitäis representaa jotain vittu huudeja. Pitäis näyttäyty punaisen latolle, pysyt relevanttina. Onko statuksellasi merkitystä, kun kohtalo heittää lattia? Onko kanttia kysyä itseltäs, ootko yksilönä paras valojen sarvonen? On tyttysen paska täällä, vaik sua katsottaiskin palvoin. Kehtaat nostaa ittees jalustalle, mun on aika vaikee piittää omasta asemastani. Ajan jaksossa, jossa presidentit twiittaa. Voi fyysisesti pahoitu, katso me digitaalises loukus. Ilmastoahdistuksessa SSRI ja some dopamiini koukus. Miks yrittää kuulua johonkin, kuolet individuaalina? Päättele kollegoitanikin, koska ei jaksa näet bakkanaaleja. Pitääks se rautalangasta teille sanois pukea? Vittu kansan syvät rivit, ei kaipaa lajittoo vereisteni vertaistukea. Moihin. Tervepä terve. Julma Henri ja ystävät, jakso 17 on juuri lähtenyt käyntiin. Tämä on jouluspesiaali. Hyvää joulua, Seppo. Jumalauta! Ostitko mulle metsästä ja sukat? Ne on hankittu sinulle pelkästään. Kiitos! Villasukat kylmin ja kosteesi. Tässähän ei ihan liikuttu. Meissä on joulun henki on meidät vallannut täällä ja meillä on nyt semmoinen tilanne, että kaikki katsojat painakaa sitä tilausnappia siitä ylä- tai ala- tai sivuosasta ja myös sitä jakonappulaa siinä. Ja me ollaan nyt tämmöisen lakon keskellä, lakkotunnelmissa. Me tultiin tänne noiden lumikasojen läpi Sepon näyttävän rallikuskailun tuloksena. Hieman myöhässä, pahoittelemme kuulijat tätä asiaa. Mutta pääsimme viimein paikalle ja nyt ollaan Julma Henri ystävät jaksossa 17. Ja tänään meillä on vieraita. Osaatko semmoisen, ennen kuin kutsutaan niin näitä vieraita, niin osaatko kertoa esimerkiksi tästä jontista? Minkälainen
tiivistetysti, minkälainen diskografia ja tarina hänellä on? En mä, siis tämähän on mulle hieno kunnia ja etuoikeus, vanha frendi, saada tänne istumaan ja kertomaan absoluuttisia totuuksia, koska se, sitähän Jontti tekee ja aina tehnyt. Niin. Diskografiahan, mä muistan vaan meidän yhteisen silloin, oliko se paska asenne, mihin silloin Jontti sitten Tena ja Jontti silloin feattiin, niin siihen me tutustuttiin sitten jotenkin. Ja sitten aloin kuuntelin sitä Jontin, siis se Kallio UG:n vikabiisi, mikä se nimi nyt vittu on, kun en mä muista biisin nimi, mutta se oli ihan loistava. Niin meistä tuli Jontinkaan kavereita ja sitten alettiin vähän sitä, silloin oltiin syvällä tässä VTC Illuminati, silloin kun se ei ollut vielä muotiin, niin silloin käytiin näitä salaliittoi läpi ja käytiin sapuskalla ja sitten lähinnähän mä siihen puheenvuoroon saanut, kun en mun tarvinnut sanoa kuin joku semmoinen triggerisana ja sitten mä sain rauhassa syödä, kun Jontti hoiti puheenhommat. Niin kuin. Ja erittäin siistiä, mä odotan todella paljon tämän päivän niin kuin keskusteluja tai julistuksia, mitä sieltä tulee. Et Jonttikin varmaan iän myötä on alkanut vähän seestenemään tässä, mutta silti jaksan odottaa, että jonkin verran semmoista pyhää testosteronia tulee. Mä muistan, että mä itse tutustuin Jontin tuotantoon varmaan ensimmäistä kertaa ja olisiko se ollut tää Petoksen levyllä Sitykarhun metsästäjä tai oliko joku levy ennen sitä. Joka tapauksessa niitä myytiin tuolla Oulussa kädestä käteen ja tää Petoksen tuotanto ja räpit oli silloin semmoisia, että mä en voinut sietää niitä. Se oli jotenkin niin out of the box. Mut sitten mä huomasin, että jonkun ajan päästä mä rakastin sitä. Että se oli niin kuin niin rujoa ja niin sellaista niin kuin raakaa ja semmoista välinpitämätöntä se ilmaisu. Ja sitten Jontti oli siitä maailmasta. Myöhemmin mä muutin itse etelään päin ja oltiin melkein naapureita ja lukemattomia kaikkia levyjä Jontilla on tullut sen jälkeen. Ja varmaan uusimpana just tää Kallio Undergroundin kirkas puoli. Joo. Tämähän oli aivan helvetin kova lätty. Mä oon kuunnellut irtobiisejä, mutta ne on kaikki helvetin kova. Ja tuotanto varsinkin. Mä olin yllättynyt, että Penasta lähti tollasta niinku... Mitä sä voit yllättyä? Ei, mutta tuommoista niin nykyaikaista tavallaan soundia. Et mä olin ajatellut, että se on vaan semmoista tietynlaista... Vittu tehnyt, tiedätkö? Niin. Mutta ilmeisesti Kim Rantala on myös ollut tässä tuotannossa mukana. Niin, jos se Raiteen, mutta sehän on Raiteen hovi tuottajana. Joo, ja sitten mun mielestä esimerkiksi Testamentin levyn biitit on ihan vittu kultaa. Mua ei yllätä tippaakaan. Pena tekee niin kuin tuotanto ja biitit on aivan priimaa. Joo, mutta tässä mun mielestä se, niin kuin se oli vielä niin kuin jotenkin semmoista leveliä, mitä ei itse nähnyt olevan. Mutta pitäisikö meidän pyytää nämä meidän vieraat nyt, vai onko meillä jotakin ajankohtaista valitettavaa? Ei muuta kuin, että supporttia kaikille lakkoileville, tiedetään miksi tätä tehdään, eikä jaksa jatkuu. Me ollaan itketty politiikasta joka vitu jaksossa niin paljon, tai jokin kertoo mulle, että me jatketaan sitä tänään, kun saadaan herrat tänne istuskelemaan. Mr. Paskapöllö himself ja Pyhä Asetus, tervetuloa tänne. Niin mä, hyppäät sä veke vai? Mä tuun siihen retkituolle. Ai sä tuut retkituolle, istukaatte siihen. Niin ja... Pääsin. Hei, voisiko tuon laittaa staattiseksi, ettei tule epilepsia jengillä? Moi Jonas! Miten sujuu? On vittu! Moi! Vittu, kuinka makea! Kyllä me tiedetään, tämä oli tämähän oli, mä olen mun... Silloin kun 10-15 vuotta sitten, niin sä olet mun ohjelmassa. Muistatko? Ja tietysti mä pyysin sut, koska sä olit kuitenkin niitä pioneeriräppäreitä. Muista Jerry Halloween nimisen. Joo. Jerry Halloween, se oli se nimi. Joo, muistan. Niin silloin niin totta kai sua. Oliko se siis voinut pyytää ketä vaan? Se oli prime time Yleisradiossa ja mutta se oli respect just sen takia, koska teikäläisellä oli nimenomaan se, mitä me ollaan yritetty elää.
niin sä olet niitä niin kuin räppäreitä, niitä pioneereja, jotka ei ole teollistunut tai ja joista ei ole tullut ihan tämmöisiä niin kuin pellejä, vaan sulla on aina yrittänyt olla se sisältö. Ja se oli silloin jo näin, että mähän olen siinä mielessä vanha. Mutta hei, käydään nyt nopeasti. Herri, mä en tunne sinne. Kohta pääset tuntemaan, kun pääsette jutun juureen. Mutta kertokaa heti alkuun tässä, että ei katsoja ja seuraajia tarvii ihmetellä, niin miksi te istutte kahdestaan täällä nyt sitten tänään? Tämä meni silleen, että mehän ollaan aika hyviä frendeitä. Mä pidän sua ainakin melkein perhetuttuna tässä näin etenkin tänne sanotaan viimeisen viiden vuoden aikana. Mä dikkaan ja musas paljon, mä oon kuunnellut sitä paljon itsekseen. Sitten me ollaan vaan juteltu paljon ja jumiteltu maailman meininkiä ja katseltu tätä niinku touhua ja sitten tälleen näin niinku saatiin, meillä on ollut pitkää puhetta tehdä jotain musaa. Mutta se on mulla aika hidas tahti ollut itselläni. Niin mulla on tämän viimeiset 10 vuotta mennyt vähän niinku mistä ei saa olla niinku omaishoitaja hommis. Mulla on niinku mä oon ollut siinä aika rankalla kiinni, enkä ole varsinaisesti pystynyt tekemään opiskelua ja tehnyt duunia ja tolleen, enkä ole niin kuin varsinaisesti pystynyt keskittymään musaan. Ja te tiedätte, räppäreitä on maa vähän sellaista, että joka projektin jälkeen tätä on niin kuin lopettamassa. Mutta sitten aina tulee joku aihe ja joku elämä heittää jotenkin silleen, että päätyy niin kuin tekemään. Ja sitten äijä heitti tuossa biisistä vaan, että olisi tällainen, että haluatko tehdä tämän, mä olin mikä jottei. Näin pääsi käymään. Ja mikäli hyvin käy, niin tehdään me, toinen. Me nähtiin Jontin kanssa vuosia sitten kadulla. Mä olin tulossa Törreilin studiosta, me tehtiin sen jotain juttua. Ja mä näin sitten Jontin, mä olin just nähnyt, Jontilla oli just tulossa levy, missä on se silmähös. Leipäjono. Niin silloin sun tuli se, mä just näin sen levy ja sitten mä kuulin sitten muutama biisi. Sitten mä näin sen Jontin siitä kadulla. Ja ihan täysin yllättäen. Ja sitten mä sanoin, että onko se Jontti? Ja sitten me jäätiin juttelemaan. Sitten meistä tuli frendejä. Just saman asian takia, mitä mä sanoin sulle, koska Jontti ei ole mikään pelle tai kerppa, vaan se on silloin niin kuin asia. Et se, niin kuin, se on taiteilija eikä mikään tämmöinen niin kuin teollinen pölvästä, joka pyrkii vaan tekemään jotain. Mä ymmärrän tietysti, että kaikkien täytyy elää ja yrittää saada jotain näin. Mutta sitten jotkut on vielä semmoisia, että ne on vielä tekee tätä niin kuin loppuun asti, voisiko sanoa niin kuin sydämellä. Että mä menen muualle duuniin, mä teen fyrkat muualla, mutta mä teen tätä, niin tätä mä teen niin kuin sydämestä. Jos sit tulee jotain, fine, mutta sitten ei tule tämmöistä niin kuin pömpöisiä niin viidehöskää. Mitä tämä koko musiikkibisnes on? Tauhkaa. Niin. Mitä se on? Ymmärrän. Ja siitä me ollaan niin kuin toisiamme, niin kuin, mä oon yrittänyt niin kuin sivistää Jonttia omalta kannaltani, niin kuin näin, että me puhutaan helvetisti näistä asioista niin kuin, monesti päivittäin. Ja sitten me ollaan ihan samaa mieltä asioista. Ja sitten se on vähän nuorempi ja mulla on enemmän perspektiivi, eli mä pystyn vähän syvemmältä tai pitemmältä taholta näkemään, koska tämä koko juttu, mistä me nytkin puhutaan, tämä koko ongelma on siinä, että kun me nähdään vaan se flätti, se mitä me nähdään, niin eihän se ole mitään muuta kuin se ne flätti, niin kuin tavallaan, mitä mä sanoin, niin kuin verho siinä. Ja sen takana on rakentunut kaikki asiat ja mä oon kuitenkin näitä tehnyt niin kuin 40 vuotta ammatikseni, siis tutkinut tätä koko höskää, niin mulla on ollut helvetisti annettavaa. Esimerkiksi Jontille, ja sitä mä yritän tässäkin sit sössiä, jos pääsin jotain semmoisia lauseita sanoa. Aivan helvetin oikein. No hei, lähettääkö, onko Henrille joku vielä kertaava vai lähettääkö eteenpäin? Joo, kuulijoille sen verran ja katsojille siellä YouTuben puolella, että tosiaan meillä on täällä Jontti ja Pyhä Asetus vieraana, ja heiltä on juuri tullut uusi video kautta sinkku Valtaeliitti. Eikö ole näin? Näin on. Joku reilu viikko sitten. Joo. Mä vilkasin sen. Enteileekö tää jotakin laajempaa julkaisua vai oliko tää tämmönen sinkkutyyppinen asia vai haluatteko vielä avata tällaisia juttuja sen enempää? Pitäisikö tää homma pitää niin kuin valtiosalaisuutena, kunhan päästään Siis me ollaan tässä tämän ikäisiä äijä ja meillä on erilaisia juttuja ja kun me ei olla teollisia, niin meillä ei voi olla sellaisia suunnitelmia. Me ollaan kuitenkin skulattu Jontin kanssa
erilaisia juttuja monta vuotta jo. Ja on erilaisia. Tämä nyt oli sitten semmoinen yksi, joka ponnahti pintaan, mutta meillä on monta biisiä, mitä me ollaan niin kuin kimpas yritetty duunaa. Niin myös, että saataisiin vähän uudenlaista style, uudenlaista, kun Jonttikin on vähän kyllästynyt siihen, se on tehnyt tuota samaa räppiä niin kauan, niin nyt pitäisi vähän niin kuin saada muutettua sitä, niin me ollaan yritetty etsiä semmoisia juttuja, mutta ne on prosesseja, mitä sitten poksahtaa, sit kun ne tulee. Tulee kun tulee, ei tässä ole mitään. Kyllä se jotenkin tolleen on, ja sitten mä aika itse aika hidas tekee, että mun julkaisutahti on sellainen, niin kuin, että se on se, tavallaan se niin kuin good old days, että albumi kerran 3 vuodessa siihen jumitetaan niin kuin ajatukset ja kelat. Ja sitten niin kuin ehkä tämä musa-bisnes ja kaikki on vähän niin kuin evolvoitunut siihen, että pitäisi tehdä, niin kuin beat, pitäisi tehdä levy kerran vuodessa, joku on sanonut julkisestikin tolleen, ja tämä nyt on tämä striimauskulttuurijuttu, ja en mä tiedä, tiedätkö, mulle, mä en ole vaan sen tyyppinen, tiedätkö, että mä näen se heti tälleen. En mä halua tehdä kerran vuodessa räppilevyä, vaan sen takia, että mä pääsen vetämään ne samat niin kuin hikiputkat läpi ja pysyä tavallaan tässä meidän pikku hiekkalaatikolla niin kuin relevanttina silleen, että mä oon niin kuin liian vanha sellaiseen, tiedätkö, että toi räppi yleisesti vähän niin kuin semmoinen nuorten miesten peli, mutta niin kuin, että sehän siinä on, että mitä helvettiä, että siitä tulee tavallaan paremmaksi myös koko ajan, oppii kirjoittaa, tulee perspektiiviä, jotain järkeä niin kuin tehdä niin sitä tehdään niin kuin kulttuurin vuoksi, niin kuin taiteen vuoksi. Ja niinhän se on tavallaan tämä underground hiekkalaatikko, että me tiedetään kaikki, että Suomihan on vähän tämmöinen periferia, että sehän on niin kuin, että meidän kaltaisesti, että me ravataan ne hikiputkat läpi ja tälleen, että ei se niin kuin varsinaisesti oikein ole semmoinen niin kuin duuni. Että jossain vaiheessa tavallaan ehkä teet sellaisen vaalinaan, sitten jotkut on lähtenyt ihan eri reittiin tälleen näin. Niin kuin ihan suosiolla alalla, en mä rupea teidän puolesta kenenkään puhumaan, mutta kaikillahan on se juttu, että tekee jotain muuta, tekee duunia tai jotain, että me ei olla todellakaan niin kuin ainoita. Mutta joo, niin se, tähän voi sanoa sen, että sama vähän kuin mämmissä, eli ruuassa, niin tänä päivänä koko ideahan on ollut siis sellainen, että tämä nykymaailma. Mitä sä duunat? Nykymaailma on niin kuin se, että jos on mämmiä, niin mitä nopeammin sä saat tavallaan sen mämmin siitä paistipannut siihen lautaselle. Niin se on se juttu, koska se jotenkin tuottaa paremmin. Mutta se kuitenkin on, että mitä enemmän sä niinku duunaat sitä mämmiä, niin sitä enemmän siihen tulee ikään kuin rakkautta, että se maistuu. Missä jossain Intiassa, missä mä oon pyörinyt paljon, siellä, siellä niinku perinteisesti se ruoka aletaan, niinku sitä aletaan tekemään niinku 5:00. Ja sitten se on niinku joskus 12 aikaa valmis. Ja se on niinku aivan helvetin hyvä. Se ei ole niinku sellaista nopeasti tästä näin. Ja samahan se on niinku se että jos joku tekee jotain, niin mitä enemmän sä tavallaan tutkit sitä, elät sen kanssa, niin sit siinä on niin paljon enemmän, ne on pieniä vivahteita, koska musa-bisnes, ne on sellaista latteita paskaa, mutta sit sieltä joku niinku tajuu, wow, mikä toi on, eiks vaan? Joo, se on se viimeinen millimetri, mikä siihen tulee, mutta se vaatii ihan kauhean lähden duunia, saadakseen sen viimeisen millimetrin siinä. Nimenomaan, ja se on se just. Mutta se on se viimeinen millimetri, se on siellä, kyllä, mä hiffaan, missä puhut. Mutta pistetään vähän, kun me ollaan tosissaan tuossa alkuspiikissä, että me ollaan vähän jo, me tiedetään nykyhallituksen touhutta, me ollaan tässä käyty läpi kaikki surulliset kehityskulut tässä näin. Niin. Mutta teidän näkökulmasta, anteeksi laaja kysymys. Saanko mä ennen kuin mennään substanssiin vielä vähän esitelläksi näitä vieraita, koska mä vähän tein tutkimusta, kun Jontti kertoi tästä pyhä asetusmiestä. Ja mä oon itse Oulusta päin kotoisin ja ymmärsin, että sulla on sinne päin myös linkkejä sinne Ouluun joskus ollut. Sä oot ilmeisesti teatterihommissa ollut myös joskus. Mm-hmm. Joo. Ja sitten on pitkä tämmönen ohjaajatausta ja niin kuin oli hankala sitä niin kuin esittelyä edes tehdä, kun et osannut sanoa, että mistä kohtaa lähtee. Niin. Oliko niin, että sä oot ollut Jouko Turkan opiskelijana joskus tai ohjattavana. Mm. Joo.
Eli se on ollut 80-luvun. Joo, 80-luvun. No mä menen, ettei se tarvitse kysellä silleen, niin mä voin kertoa sen lyhyesti. Se tilanne on tietenkin se muuten tässä, ja minkä takia se on tärkeää tuo sun kysymys. Joo. Eli kun nämä menee nämä sukupuolet, mäkin olen kuitenkin jo aika vanha äijä, niin ei nämä nuoret sukupuolet enää muista esimerkiksi tämmöisiä ongelmattuja. Ei ne tiedä niistä mitään, eikä ne näin. Ja mun kuitenkin se mun urani, niin kuin se iso kohta oli joskus 90-luvulla ja 2000-luvun alussa, ja sen jälkeen mä oon koko ajan tehnyt vähemmän. Juuri sen takia, koska mä oon vituttanut tää koko ajan niin kuin enemmän viihteellistynyt tää systeemi. Mutta se puhuit siitä Oulun jutusta, oli Jumalan teatteri, tällainen systeemi, että me siis nuorena opiskelijoina teatterikorkeakoulussa on siis valmistunut. Ja, ja silloin me juuri tätä samaa, silloin oli 80-luvun lopussa, niin oli nähtävissä. Tästä oli täysin nähtävistä, jolloin oli aivot. Ja meillä oli aivot ja sydän, meillä oli yritys siitä. Suurin osa siitä muusta porukasta, taideporukasta ei halunnut nähdä tai ei ymmärtänyt nähdä. Mutta Turkkahan oli ihan mieletön, Jouko Turkka oli ihan mieletön äijä, mutta siitä sen enempää nuoret ei oikein edes tiedä, miten kova tyyppi se oli. Mutta se niin kuin tavallaan rakensi semmoisen platformin, josta pystyi niin kuin näkemään, että tämä koko kulttuurikenttä, koko taidemaailma, niin nyt sitä imastaa väkisin työnnetään ikään kuin valtion taholta myös semmoisen viihdesateenvarjon alle, eli viihdeteollisuudeksi. Ja, tai ikään kuin ne puhuu siitä taideteollisuudesta. Mutta nyt täytyy sanoa, että mitä taide on. Tämä on helvetin hyvä tässä heti tämän ohjelman alkuun, koska siitä me puhutaan. Eli taide on jotain sellaista. Yleensä kun sä kysyt, mitä taide on, niin sit se on kaikenlaisia whatever-taidetta. Mutta taide ei ole ollenkaan mitään muuta kuin se on todellisuuden havaintojen ilmaisemista jossain mediassa, eli jossain muodossa. On teatteria, on musiikkia ja on elokuvia ja whatever. Ja kaikki muu, esimerkiksi jonkun ismin, jonkun ideologian, vaikka feminismi tai sosialismi tai kapitalismi tai jonkun nationalismisen ikään kuin ismin propagandan syöttäminen, niin ei se ole taidetta. Se on vain tämän ismin propaganda. Jos joku tekee niin kuin feminististä taidetta, niin ei se mitään taidetta ole. Se on feminismipropagandaa. Mutta taide on jotain muuta. Taide on siis sellaista, kun sä näet. Siksi siitä me just puhuttiin, sä sanoit äsken se milli siellä, se yläkerta. Se on se, että jos siellä on, sen takia valitsin joskus aikanaan 15 vuotta sitten sut siihen sen takia, koska mä tajusin, että toi jätkällä on sydän auki. Sen takia te olette kutsunut Jontin tänne, koska te olette sama kokenut. Säkin ensin, että mikä vitu pelle tää on. Ja sitten yhtäkkiä sä rakastut siihen, koska sä tajusit sen, että se mistä se puhuu, niin se puhuu jostain todellisuudesta. Se joku todellisuuden havainto osui suhun ja sä kasvoit. Sä et mennyt alaspäin, sua ei hypnotisoitu, vaan sä kasvoit. Eli taide aina luo uutta. Taide aina kasvattaa siis sen ihmisen tietoisuutta todesta. Se on taide. Teollisuus taas ei ole mitään muuta kuin ansaintaa. Siis kopioidaan vanhaa ansaintatarkoituksella. Eli taide ja teollisuus on kaksi asiaa, ne on päinvastaiset. Eli kun on taideteollisuutta, niin se teollisuus tuhoaa taide. Koska se teollisuus siinä on se asia, millä sä pystyt sitten ansaita, että sä jotenkin monistat sitä näin. Taide on aina täysin monistamaton asia. Tämä on varma, tämä on niin kuin siis, mä en ole mitenkään keksinyt, tämä on niin kuin siis kaikkien, lukekaa Tolstoi vaikka kirjoituksia taisteista, Shakespeareit ja kaikki muut. Nämä kaikki se perustuu tähän näin. Jouko Turkka oli semmoinen ihan valtava mestari, joka toi tämän asian esille. Helvetin harvat ymmärsi sen. Mutta se, että tämä on niinku se, mistä mä yritin sanoa näin, että tätä sitten tämä valtaeliitti, siis taidehan on se, joka paljastaa valtaeliitin kusetuksen. Se on sen poliittinen tehtävä. Niin nyt sitten tämä koko valtaeliitti, niin ne halusi poistaa sitä taiteesta. Sen takia me tehtiin Jumalateatterin juttu, joka oli kapinaa, eihän se ollut yleisöä, siellä se oli, teatterin ammattilaiset oli tämmöisessä seminaarissa, johon meitä pyydettiin tekemään jotain rankkaa. No me tehtiin rankkaa, niin mitä me saatiin, niin ne syytti meitä murhapoltosta ja pelle.
Ja oikeesti meni ihan, kyllä ne mitään saanut, kun vähän pölyä takkiinsa ja jotain tämmöistä, jotain yksi kaveri paskaa siveli omaa ihonsa ja meni halaa niitä. Ja sitten ne sai kauheena, ja lehdistö oli, se oli isoin taideskandaali, mitä on ikinä Suomesta. Mä muistan tuon. Niin, mutta se on tosiasia. Ja sitten tietysti Turkkaa haluttiin saada ulos, koska Turkka oli oikea taiteilija. Kaikki oikeat taiteilijat pullautettiin ulos niistä ikään kuin instituutioista, teattereista, kaupunginteattereista ja tämmöistä. Ja jäljelle jäi vaan tällainen niin kuin kulttuurijuttu, valtion eli valtaeliitin rahoittama kulttuurialue, jossa sitten tulee toinen toista paskempaa juttua mummoille ja vaareille ja tulee bussilla katsoa. Mutta hoksaatte, että mä yritän. Se mitä, ja siksi mä tykkään siitä, että se räppi, sehän on vielä, se on aika tuore juttu, mutta se on jo nyt mennyt ihan paskaksi. Mutta tässä nyt on esimerkiksi äijä, jotka niin kuin on niin kuin yrittää pitää sitä kiinni. En mä aikaan ymmärrä, että mun ymmärtääks te ette nimenomaan ole teollisia. Vaan ei, mä taisin lähteä eläkkeelle jo niistä hommista. Niin. Mutta täytyy vähän sanoa tuossa vaan se, että kun sä sanot noin imartelevasti meikäläiset, puhut tolleen noin, niin esimerkiksi Henri Muusa ihan vilpittömästi on ollut mulle sellaista, mä oon kuunnellut, se on niinku, ollut niinku tajuntaa laajentavaa silloin. Silloin ei ole vielä tullut kovin paljon, se on oikeasti pärissyt vitun lujaa. Se niinku, mitä sä oot kertonut, miten sä oot tehnyt sen Suoman tarinassa, miten sä oot kertonut, sä oot ollut niinku kekseliässä, sit se on ollut niinku rehellistä, se on avannut. Niin, ja kiitos, mutta mun täytyy ehkä vähän niin kuin kriittinen journalisti tässä olla, ja taiteilija myös sillä lailla, että joskus taide usein, mä oon samaa mieltä siitä, että taide niin kuin paljastaa sen, minkälainen joku asia on, ja sillä lailla on semmoista realistista tavallaan, mutta joskus saattaa tulla siihen pisteeseen, että ymmärtää, että ehkä tämä todellisuus on niin rankkaa, että olisi hyvä tehdä semmoisia toivekuvia tai semmoisia maailmoja, että tämä olisi helpompi sietää tämä. Et sitten kun mä huomaan, että mä oon itse törmännyt siihen ajatukseen, että joskus se on niin rankkaa se todellisuus. Tämä on kiva, että on semmoisia pilvilinnoja, että voi laittaa soimaan, että oi, että. No, mutta, jos toi okay. Olisi totta, niin se olisi mahtavaa. Mun on pakko siihen puuttua tähän, koska se olla? Ei, kun sä käsität sen asian väärin juuri sieltä, koska todellisuus todellisuudessa niin. On täydellisyys ja autuus. Todellisuus on, siinä ei ole mitään ongelmaa. Eli nyt me siirryttiin tästä jo heti semmoisen asian, että toi katsojapuolesta suurin osa ei ymmärrä mitään. Etkä niin. Sinäkään. Eli se pointti on siinä, että se todellisuus, se mitä sä sanoit, että nyt se on se rankka todellisuus, me paljastetaan tätä paskaa, niin ei se ole mitään todellisuutta, vaan se on käsitys siitä todellisuudesta. Nyt me tullaan semmoiseen asiaan, mihin meidän ei pitäisi mennä, mutta se on pakko nyt sanoa. Eli siis ainoa harhata, ainoa kiputa, ainoa ongelma. Todellisuudessa ongelmaa ei ole. Todellisuudessa ongelma ei ole. Missä se ongelma syntyy? Se syntyy sun omassa päässä. Jokaisen yksilön päässä syntyy ongelma. Tarkoittaa sitä, että jos sulla on jalka poikki, niin missä on ongelma? Ei missään. Mutta sun omassa päässä sä järjestät siitä ongelmaa, koska susta tuntuu, että juuri tänä päivänä, kun sun jalka meni poikki, sä haluat juosta. No sähän et voi juosta, kun sulla on jalka poikki, mutta missä on ongelma? Tämä on siis todellisuuden tämmöinen ihan yksinkertainen idea. Ehkä ongelma on, jos ei ole terveydenhuoltoa ja jalka. Siis no ihan sama, vaikka jos terveydenhuolta, vaikka jos jalkaa poikki, niin ongelmaa ei ole, mutta kun ihmisaivoissa se ihminen tekee siitä ongelman. Ja tämä on se juttu, mitä pitäisi tajuta. Nyt mieti tätä, sä et nyt ymmärrä sitä, mutta mieti tätä myöhemmin. Se tarkoittaa sitä, että jos on joku koira, tuolla joku kulkukoira ja silloin jalka poikki, ottaako siis sitä joku ongelma? Vinkuuko se jollekin kaverikoiri, voi vittu, mulla on jalka poikki, mä en huomenna ehkä saa sitä. Ei. Silloin on jalka poikki ja se elää just sillä tavalla. Totta kai sitä voi sattua, kun se on jalkaan poikki. Mutta silti se ei luo ongelmaa. Tämä on semmoinen iso asia. Me ei niinku tavallaan koskaan sä et ymmärrä, että mistä on kysymys, jos et sä astu taaksepäin ja taaksepäin kaiken asioiden juurille. Eli kaikki, ainoa harha, mitä on olemassa, ei ole olemassa missään muualla mitään harhaa, illuusio.
mutta kuin jokaisen ihmisen päässä tapahtuva fantasia ja muistelu. Se on kova tieteellinen tosiasia. Tämä ei ole mitään. Ja tätä kukaan ei kerro tässä teollisessa ideassa. Tämä teollinen idea, miksi et sä tiedä sitä? Sut on tohon ikään opetettu. Kaikki on opettanut sua, koululaitokset ja kaikki on opettanut. Et se ainoa... Mä en ole käynyt koulussa. Okei, no mutta se ainoa harha, mikä on totta. Mutta se pointti on, ainoa harha, mikä on, mikä on olemassa, niin se syntyy sun päässä ja tota noin niin... Ja todellisuudessa sitä ei ole. Ja sen takia sit se, kun se haluaa, että sä ajattelet niin, että sä oot se subjekti. Siis näin. Se on tämä näin. Tässä on leikintää. Tässä on todellisuus. Nyt kun sä katsot silmilläs tohon lasiin näin. Ehkä se näkyy tonne. Niin tota noin, niin sä katsot silmilläs ihan puhtaasti. Niin sä näet sen lasin. Me kaikki nähdään. Se on todellisuus. Mut kun sä ajattelet siitä tästä lasista yhdenkin ajatuksen sun päässä. Se ei ole enää sama asia. Se on tulkinta siitä, mikä se on. Tämä on se koko elämän idea. Sen takia me ei tajuta tätä. Ja sen takia se koko teollisuus perustuu siihen, että se on saanut sut pelkäämään ja haluamaan ja pelkäämään ja haluamaan. Ja sitten se teollisuus rakentaa sulle erilaisia tuotteita, että sä sitten siihen pelkoos tuotteita, politiikkaa, pelkkiä pelkojen levittämistä, sosialistit tai niin sanotut vasemmistolaiset, niin ne pelottelee kaikkia oikeistolaisilla, oikeistolaiset pelottelee kaikkia vasemmistolaisilla ja niin edelleen. Sitä on politiikka. Ja sitten, mutta todellisuudessa, kun sä jäät siitä pois, tekin olette ollut siinä tilanteessa, ja Jontikas ollaan puhuttu paljon tästä, että ei vittu, mitä mä tästä, mä taistelen tätä paskaa vastaan, tätä valehtelua vastaan, mutta en mä lähde tässä niin kun pelkäämään sitä ja tätä ja tota. Koska se pelko ei todellisuudessa ole edes totta. Se on menneisyydestä tuleva asia. Mä pystyisin tässäkin todistamaan sen, mutta kun nämä on semmoinen asia, että ottaa helvetin paljon aikaa selittää. No jos mennään fast forwardina, että päästäisiin tähän ajatukseen, mitä sä yrität mulle ilmaista. Mä en ihan pääse kartalle tästä, mutta voidaan myöhemmin siihen yrittää palata. Mutta minkälainen se olisi sitten se utopia, johon sä haluaisit pyrkiä, jos tämä menisi niin kuin ajattelisit, että sen pitäisi mennä? No se idea on siinä, että kaikesta utopia on juuri se, mihin ei pitäisi mennä. Okay. Utopiasta pitäisi päästä pois. Kaikesta siitä kuvittelusta. Tosiasiahan on nyt se, että todennäköisyys, mahdollisuus, että me ollaan nyt tässä näin. Ja sitten tämän haastattelun jälkeen me lähdetään kaikki koteihimme tästä studiosta. Mutta sehän on vaan niin kuin utopia. Tässä voisi tapahtua sillä tavalla, että meikäläinen kaivaisi tästä joku ase ja ampuisi teidät, kukaan ei lähtisi tästä mihinkään. Eikö niin? Eli tarkoitan sitä, että se tosiasia on aina se, mitä on. Ja kaikki semmoiset halut ja kuvitelmat ja unelmat ja tällaiset, ne ei ole totta ollenkaan. Ei huominen ole huominen. Se on vaan mielikuvitukselle. Huomenna on taas tänään. Ei ole olemassa mitään muuta kuin tänään. Ja mikä sut erottaa tästä puhtaasta todellisuudesta, mikä tässä olisi? Tässä on neljä äijää, viisi äijää. Täällä on helvetin hieno meininki. Tää on sydän auki, se elämä itse olisi tässä. Mutta miksi? Täällä on kaikenlaisia ajatuksia meidän pääsuunkin ajatuksia. Mitä vittu mä sanon nyt tuolle äijälle, että se pitäisi turpansa kiinni tässä mun ohjelmassa. Tai näin. Niin ymmärrätkö? Näinhän sä totta kai sut on mieltä, mitä se nyt selittää, mitä vittu mä en tajua mitään. Näin. Mutta ne on ne ajatukset. Eli jos me tajuttaisiin jossain kohtaa, varsinkin ne nuoret. Nämä vanhat ei enää taju sitä. Ne on jo niin kuin aaseja. Mutta varsinkin ne nuoret tajua. Että hetkinen, että ainoa harha on meidän päissä syntyvä fantasia, ja se on tulevaisuuden suuntaan, tai sitten menneestä tulevat muistot, eli ehdollistumat, jotka tuottaa erilaisia tunteita meissä. Tämä kuulostaa aika hihkulin meininki. No tämä kuulostaa sanasta sanaa buddhismilta, mutta jatketaan. Mitä Henri on itse asiassa räpännyt levyn, missä käsitellään aika hienosti itse asiassa monia asioita. Niin 10 vuotta sitten mäkin jauhoin tätä samaa juttua. Mutta sä et tajunnut sitä silloinkaan ja se on se ongelma.
Se, että me tullaan nyt tässä haastattelussa monessa kohtaa siihen, mitä sä et niin kuin tajun. Sitten kun me tullaan, mä tiedän esimerkiksi, se Jontti on kertonut mulle, niin mä kohta, että me tullaan tässä väkisinkin siihen. Onko sä kertonut, että mä en tajua mitään? Ei se niin kertonut, mä vaan tajusin, ja Jäki on muuten samaa mieltä siitä. Mutta se pointti on siinä se, että miksi tämä paska pyörii tässä? Me kuvitellaan niin kuin näin, että no nyt ne on mennyt lakkoon tuolla ja nyt ne on näin. No okei, sehän on ihan jees, että ne menee lakkoon, mutta mistä tämä todellisuudessa tämä ongelma on? Ja sitten me ajattelin, no vitu kiva olisi, kun joku toinen ottaisi. Edellisen kerran me oli neljä vuotta aikaisemmin meillä oli oikeistohallitus ja sitten kaikki huusivat, vittu nyt pitää saada vasemmistohallitus. Sitten oli 4 vuotta vasemmistohallitus. Muka vasemmistohallitus, joka tuhosi tämän Suomen lopullisesti täysin oikeistolaisella politiikalla, ja vittu suuri osa hölmöistä ei vieläkään ymmärrä sitä. Ja sitten ja nyt meillä on sitten sen takia oikeistohallitus, joka tekee tismalleen samaa politiikkaa kuin se vasemmistohallitus. Kukaan ei niinku ymmärrä, että tämähän on suuri kusetus. Ja sitten jos sä siirrät sen suuren kusetuksen sieltä mitä sä näet siellä mediassa käytävässä pelleilyssä, niin sä siirrät itse omaan elämään. Et mitä vittua mä oikein tässä duunaan? Miksi mä nyt ressaan? Minkälainen meillä sitten olisi, Jontti, mä toivon myös tähän sun vastaan. Jos niin kun tää teillä on havaintoja tästä olemassa olevasta, esimerkiksi poliittisesta järjestelmästä, niin minkälainen olisi sitten parempi? Miten sitä voisi korjata? No mun mielestä asian korjaaminen poliittisesti, että se on sitten tavallaan menee teoretisointiin. Me voidaan funtsia niin kuin poliittisesti. Tai onko demokraattinen järjestelmä se itse ongelma vai ne puolueet? Vai? Mä näkisin, että valtapuolueet kaikki, mä oon hyvin pitkälti saman linjoilla, ajaa niin kuin, aika lailla niin kuin samaa asiaa ja nämä on nyanssi, niin kuin eroja ja taustalla on niin sanottu globaali rahavalta, mitä termiä haluukaan käyttää. Niin kuin, totta kai ihmisillä on erilaisia suhtautumisia, erilaisia ehdollistumia. Esimerkiksi mä oon itse hyvin vasemmistolaisesta kuplasta itse. Et sen takia esimerkiksi itse ajatellaan näin, että sulla tuli se kysymys näin, että miksi me vittuillaan vasemmistolaisuudelle. Meillä yksi kuuntelija lähetti mulle Instassa kysymyksen, että kysy siltä Jontilta, että miten se oli? Miksi se vittuilee feministeille ja vasemmistolle? No mun vastaus tohon kaikissa yksinkertaisuudessa on se, että en mä vittuile vasemmistolle. Mä kritisoin niinku henkilökohtaisesti tätä niin sanottua vasemmistoa, koska mua henkilökohtaisesti mä itse asiassa välitän vasemmistolaisista arvoista. Mä välitän siitä, että on tämmönen universaali oikeudenmukaisuuden käsitys, mikä on aika ominaista niinku vasemmistolaisuudelle. Mä välitän siitä mieluummin kuin jostain, jos laitetaan nyt nää niinku kaksi ääripäätä, niin joku vitun vahvin selviytyy tämmönen natsi vittu menoja, rahaa ja muuta paskaa. Et se on niinku merkitsee mulle paljon. Sen takia mä mun mielestä niin sanotusti kritisoin sitä, mutta tämä on laajempi aihe. Mutta mitä Jontti nyt sanoo näin, mäkin olen vasemmistolainen ollut koko ikäni, koska mä oon tuossa striitiltä kotosi, helvetin köyhästä alustasta. Mutta se, että onko meillä jotain, vai onko sä itse huomannut, sulla on ollut täällä vaikka täydellinen kusettaja Paavo Arhimäki täällä haastattelu tai vieraana, joka on ihan hirveä valemasemmistolainen näätä. Eihän silloin mitään, jos et sä ole itsekään tajunnut niin sitä, että ei vasemmistoliitto ole mikään vasemmistolainen puolue ole enää moneen kymmenen vuoteen. Se on pelkästään kusetuspuolue. Viimeistä Suviani Siimes, tiedätkö kuka se oli? Se oli viimeistään jolloin koko vasemmistolainen revittiin ulos vasemmistoliitosta. Siitä tehtiin tämmöinen kouluttautuneiden ja akateemisten feministinen etujärjestö. Se oli tosiasia, se on tilastollinen tosiasia. Ja sitten vaan ei tässä median pyörittämässä paskateatterissa, oikeisto median pyörittämässä tämmöisessä täysin huuhaa hommassa, niin kaikki on identiteettipoliittisesti, kaikki Siili-Anne tai Paavo Arhimäki puhuu, minä kyllä olen vasemmisto, tuetaan köyhiä. Mitä vittua ne teki vasemmistoliitto viimeisen 4 vuoden aikana? Ne otti 50 miljardia velkaa. 50 miljardia velkaa, upotti Suomen täydellisesti, nuoret sukupolvet ei ikinä pysty maksamaan sitä takaisin. Ja mitä ne tekisi rahalla?
Kaikkein köyhimmille ne anto koronatukea 70 euroa per kuukaudessa toissa jouluun. Ja kaikki muu raha meni saatana niinku Euroopan pankkireille, mafiolle ja kaikille suurteollisuudelle. Oletko ottanut selvää siitä? Tämä on se paska, mitä tässä tapahtuu. Jätkän pitää vähän rauhoittua. No kun mua vituttaa se, että... metrin päässä, niin älä huua. Mitä silloin vitun väliä, kun huudanko vai eikö? Sillä ei ole mitään väliä. Ei sun tarvi huutaa. No, hyvä, ei kuuntele sitten. Joo, tai iisisti jo. Se pointti on tämä se, että vittu kun täällä on, että jos, et sen takia tämä on tämmöistä paskaa. Kukaan ei tajua. Sitten tänne tullaan, tänne otetaan tämä koko tämä niinku räppiskene ja tämä juttu. Siellä on hienoja tyyppejä, ne yrittää tehdä jotain. Mutta kuka sitten ei huomaa sitä. Joku Lee Anderson, joka pyörittää nyt tätä vasemmistoliittolaista. Sehän on täys oikeistolainen RKP-läis-nationalisti. Mitä se saa aikaan? Sitten kun me katsotaan näitä todellisuuksia siellä. Esimerkiksi peruskoulu, jos olisitte, tämä on montakymmentä vuotta sitten tutkittu tosiasia. Se on ihan yleisesti tiedemaailmallisesti tiedetty. Peruskoulu on suomalaisen epätasa-arvoisuuden perus, semmoinen ensin isoin alusta, missä se syntyy. Eli köyhien kakarat putoo siellä, 30% pojista putoo jo heti yöluokkaan peruskoulussa. Yksi. Millä tavalla? Ne ei saa minkäänlaista duunia, ne ei pääse minkään jatko-opiskeluun eikä mihinkään. Koska niiden... Ei tullut lakisääteiseksi, että on pakko olla niin kuin peruskoulun jälkeen ammatillinen koulutuspaikka tai... Toisen asteen koulutus. Mun mielestä tuli sellainen nyt, nimenomaan Lee Andersonin kautta. Niin, just, ja se, että mikä se, jos sä ajattelet sitten tätä juttua, tää on meritokratia. Siis hyvä, se mitä Suomessa tapahtuu, mitä se vasemmisto on tehnyt? Niin ne on roudannut tänne vielä ympäri maailmaa erilaisia ihmisiä. Näiden Suomen poikien. Vain yksi kolmasosa pojista pääsee huonoilla arvosanoilla lukioon. Yli kaksi kolmasosa tytöillä pääsee paljon paremmilla lukioon. Mitä se tarkoittaa? Tämä on meritokraattinen maa. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tittelillä täällä pääsee etenemään. Liksa on parempi ja niin edelleen. Se tarkoittaa sitä, että pojista kaksi kolmasosaa on pudonnut jo monta kymmentä vuotta pois kaikesta akateemisuudesta. Akateemisuudessa ne on päälliköitä, ne on siellä teki kaikki. Humanistisella puolella, monella paikalla, yliopistossa, monella alueella on jopa 90% opiskelijoista on tyttöjä yliopistoissa ja korkeakouluissa. Se on tosiasia, ollut jo monta kymmentä vuotta. Mitä tämä Lee Anderson teki? Korkeimpana opetusvirkamiehenä. Se teki kolme asiaa. Toteutti, että pakkoruotsi alkaa jo ala-asteelta. Näin. Sitten toinen oli, sitä mä en tiedä, tekikö se vai valmisteliko se, että pakkoruotsi alkaa tai palautetaan ylioppilaskirjoituksiin. Kolmas asia oli, että vähennetään uskonnonopetusta, lisätään elämäntaitotietoa, jonne ollaan järjestetty tai pakotettu nyt intersektionaalisen feminismin niin kuin propagandaopetus. Ja nämä asiat, ja millä tavalla nämä asiat siis on esimerkiksi sukupuolien välistä tasa-arvoa siis edistänyt peruskoulussa, joka on ihan järjettömän tilastollisesti, oli monta kymmentä vuotta sukupuolisestikin, siis tämmöinen epätasa-arvoalusta. Sä et vaan tiennyt sitä. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä en ole perehtynyt tähän kenttään. Mä tiedän. Pystyisin tähän kritiikkiä sulle esittää tai haastamaan näistä ajatuksista. Mä tiedän. Tai edes tietämään, että onko ne totta. Niin mä tiedän. Mun mielestä voi ehkä siirtyä eteenpäin näistä, ettei tää vaan ole sun paasausta tällaisesta, niin kuin, että mitä Lee Anderson on tehnyt. Mulla ei ole tietoa tällaisesta asiasta. Niin. Tämä lähti siitä, että puhuttiin niin kuin vasemmistolaisuudesta. Ja se, mitä Jontti ei niin kuin sanonut tässä, koska se vähän varoo tässä ja näin. Mä en varre yhtään, kun mulla on ihan sama. Niin sen takia, että mitä se vasemmistolaisuus on? Ei sitä ole. Sitä on ollut enää monen kymmenen vuoteen tässä maassa. Ne kaikki puolueet on tismalleen sama.
Niillä on vaan tämmöinen erilainen identiteetti. Vasemmistolaiset lässyttää jotain juhlapuheita mediassa aina ennen vaaleja. Sitten oikeistomedia nostaa sitten aina jonkun, nythän oikeistomedia, nyt presidentinvaaleissa, nythän ne nostaa sitä stuppia sinne, koska se on heidän. Täytyy sen perään sanoa, että mä oon niin. Eri mieltä, ja sen huomaa varmasti kovin moni, jonka tukia nyt leikataan verrattuna viime hallituskauteen, jossa oli kuitenkin vasemmisto hallituksessa, niin silloin tehtiin se arvovalinta, että ehkä ei verojen määrää vähennetty, ja ehkä otettiin lainaa Ukrainaa ja koronaa sun muu, mutta sitten sitä... Se arvovalinta kysymys varmaan eri, että mieluummin niin kuin annetaan tukia kuin leikataan tukia. Sen varmaan kaikki huomaa, että on. Niin, mutta on eroja hallituksissa. Niin, mutta tämä pointti on, sori, että pakko sanoa, että tämä on se just, kun tämä on se sivistymättömyys, ettei tajuta, että me oltiin vielä 30 vuotta sitten yksi maailman rikkaimmista valtioista. Suomi oli yksi maailman rikkaimmista valtioista suhteessa. 30 vuotta sitten vaan. Sitten kun oikeisto pääsi valtaan ja vasemmisto luopui vasemmistolaisuudesta, demarit ja vasemmistoliitto. Niin sitten sen jälkeen siis vasemmiston idea, perusidea poliittisesti on, että on vahva valtio, että se pystyy hoitamaan sitä. Sitä alettiin myymään. Koko Suomen valtio, Suomihan on täysin rutiköyhä tänä päivänä. Kaikki omaisuus on myyty. Ja sitten kun omaisuus on myyty, niin sitten on alettu elättämään Suomea jo monta kymmentä, tai itse parikymmentä vuotta ja nyt 15 vuotta urakalla, niin lainarahalla. Niin että meillä on jo niin paljon valtion velkaa, että nämä tulevat sukupolvet ei koskaan pysty maksamaan sitä takaisin. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan globaalin, eli sen velan antajan orjavaltio. Ja sitten nämä Paavo Arhimäki ja Li Andersson niin läsyttää julkisuudessa, että valtion velkaa ei tarvitse maksaa takaisin. Mikä on täysin mielipuolista, mutta jotkut hölmöt vielä uskoo siitä. Eli tämä on aina se asia, että me oltiin vielä vähän aikaista 20 vuotta sitten ehkä vielä hyvinvointistatuksessa, niin kuin pohjoismaisessa hyvinvointistatuksessa Suomi oli. Nyt me ei enää olla. Me ei olla enää oltu enää melkein 10 vuotta. Me ollaan nyt Baltian maiden pohjoismaisessa hyvinvointivaltiostatuksessa. Se tarkoittaa sitä, että kun sä menet... Kun sä menet Viroon, niin siellä on tavallinen duunari joutuu tekemään kahta duunia, että se selvittää, elättää perheensä. Ja tämä on se juttu, että minkä takia, eli kun nyt ne otti koronatukea esimerkiksi, mä en tiedä mitä mieltä sä oot siitä korona-asiasta, mutta sehän on ihan älytöntä, ne pani 15 miljardia tähän koronahössötykseen. 15 miljardia, joka on täydellisesti kuset, ja sitten otti kuitenkin 50 miljardia yhteensä lainaa. Ja ne kaikki muut jakeli, niin mä sanoin, että köyhät sai 70 euroa per kuukaudessa toissa joulun. Niin tämä on se ongelma, ettei kukaan tajua, että mitä siellä tapahtuu. Että kun sä puhut, kun sä olet nyt vasemmistolainen ja räppäri ja wow, mutta tiedätkö sä, mitä tässä tapahtuu? Että ainahan voidaan sanoa, että vasemmistolainen, joo, me eletään lainalla, mutta nyt me ollaan romahtamassa. Tämä on romahtanut jo, kukaan ei vain kerro sitä meille. Et koska se oikeistomedia pyörittää tätä ja oikeasti kukaan ei vasemmistosta tule kertoa, että vittu me ollaan oikeasti romahdettu. Et meillä ei ole enää varaa näihin asioihin. Ja tämä on se ongelma, mitä mä yritän tässä sanoa ja miksi mä vähän vaatoon, koska se on ihan kamala, että suurin osa ihmistä ei tajua sitä. Tämä maa on täysin rutiköyhä globaalin pankkimafian orjavaltio. Se on tilastollinen tosiasia. Sanotaan tähän vielä sen verran, että niin. Suomessa on ollut oikeistohallitus suurimman osan 2000-lukua. Että ei ehkä Li Anderssonin syytä voi olla kaikki ne hallituskaudet, mitä silloin on tapahtunut ja nämä velkaantumiset ja muuta. Ainakaan niillä hallituskaudet. No silloin, nyt mä pakko kertoa vielä tästä, niin sori yleisölle, että tämä meni tämmöisen, mutta nyt saatatte vähän poliittista luentoa. Niin se, että kun tämä oli tämä Paavo Arhimäki, tämä on se, mä vastaan tämän kysymyksen, mitä sä äsken sanoit. Kun se nimenomaan, jos meillä olisi ollut vasemmistolainen, jos vasemmisto enää olemassa monen kymmenen vuoteen, niin ne olisi pannut hanttiin. Mutta mitä ne teki? Paavo Arhimäki, joka on istunut todennäköisesti tässä penkillä puhumassa paskaa. No siinä, niin se puhumassa paskaa. Niin mitä se teki, kun se oli itse hallituksessa, oikeistohallituksessa? Vasemmistoliitto oli silloin, kun Paavo Arhimäki oli kulttuuriministeri. Niin mitä tehtiin? Silloin oikeisto halusi tehdä, se hallitus teki täysin oikeistolaista politiikkaa. Sitten ne teki tämmöisen päätöksen, Pekka Haavisto ajoi sitä, ja sitten tietysti oikeistohallitus kaikki teki sen näin, jotka siihen kuuluu, myös Vasemmistoliitto,
että ne myi Caruna, ne myi suomalaisten omaisuudet, sähköverkot, josta on tullut joka kuukausi, tulee hirveät ongelmat sadoille tuhansille ihmisille. Ja sitten jälkeenpäin, tämän jälkeen, kukaan ei tiennyt tästä mitään, ne myi sen wow, sinne näin, ja ne pani rahat vielä sinne Uniperiin, joka ne menetti, tämä viimeinen hallitus, tämä vasemmistolaishallitus menetti, ne pani 7 miljardia siihen Uniperiin, kun ne osti sieltä Saksasta sen, ja ne myi, tämä Sanna Marin, kun se oli Ruisrokissa, bailaamassa, niin se myi sen 500 miljoonalla. Eli Suomi menetti 6,5 miljardia. Niin nyt mitä tämä Paavo Arhimäki on sen jälkeen sitten selittänyt täällä julkisesti, niin minä olin sitä Caruna-kauppaa vastaan. Mutta tämä on se politiikka, mitä sieltä minusta äsken kysyi. Kun vasemmistoliitto on vasemmistolainen, on hallituksessa. Ja sitten kun hallitus tekee täysin oikeistolaista ja demonista politiikkaa suomalaisten selkänahasta. Niin mitä vasemmistolaisen poliitikko pitäisi tehdä, vasemmistopuolue? Niin ne pitäisi nousta seisomaan ja sanoa, että tämä ei käy meille. Sitä pitäisi keskustella julkisuudesta, tätä ei tehty. Ja sitten niiden olisi pitänyt häipyä koko hallituksesta. Mutta tätä ei tehty, koska Paavo Arhinmäki halusi ministeri taksissa limusiinissa ajella. Ja nyt sitten jälkeenpäin, kun minä olen haukkunut tätä häntä julkisuudesta tästä paskasta, niin sitten se on jättänyt lässyttämästä sitä. Jos en minä olisi haukkunut häntä siitä tästä, että vitun rotta, että sä tuommoinen vasemmistolainen, niin se olisi edelleenkin vielä, tulisi varmaan tässä sun ohjelmassakin kehumassa, että hän oli muuten sitä mieltä, että sähköverkkoja ei pidä myydä. Tästä on kysymys, kyllä, miksi Suomi on mennyt, kun kaikki on oikeistolaisia. Koko Suomi on myyty ja kukaan ei huomaa sitä, kun meillä on vasemmistoliitto. Otetaan tähän sen verran välikommenttia, että Jontti, ensi kerralla kun tuut, niin otat tälle kaverille myös vastustajan mukaan, että minä joudun tässä olemaan vastustajan. Joku vasemmistolainen ehkä olisi hyvä, poliitikko, joka voi vastata näihin vasemmiston asioihin. No kun mulla on näkemyksiä, mutta tähän nyt ei vittu näköjään tuu suunvuoroon. Niin kuin no ole hyvä, nyt on. Eli kun mun on vaikea olla myöskään täysin eri mieltä vivahdeeroissa, mutta onhan toi siis... Nuo asiat vasemmiston romahtamisestahan liittyy aika mun mielestä mun näkökulman kohdalla tuohon Jeltsinin valtaan nousuun ja Gorbatsovin Neuvostoliiton romahdukseen. Just tää Viron ultrakapitalismi, Suomen suomettumisen päättyminen kuin seinään. Eli sä et ole väärässä ja siis nämä on ihan todellisia asioita, että sen jälkeen, no 89 tämä homma romahti ja kappas 90-luvun laman Ahon hallituksesta alkoi tapahtumaan tätä myyntityötä. Eli siis perinteinen vasemmisto tässä suhteessa, mitä sä sanot, niin eihän sitä todellakaan ole olemassa. Mutta sitten ei nyt tarvitse vittu huutaa. Muistatko, mikä ne keksi sanaksi? Kun vasemmisto jätettiin, niin mikä tuli uudestaan? Uusi vasemmisto. Joo, muista. Ja sitten nämä kaikki, tämä itse asiassa tuo kulttuurivasemmisto, mistä puhuit tuossa juuri, ja tällaiset, niin sehän on tällä hetkellä, mun mielestä, jos multa kysytään, mä en ole ihan yhtä jyrkkä mun puheissa, mutta toi, että sehän on nimenomaan nyt vasemmiston suuressa identiteettikriisissä, että mihin suuntaan mennään. Se kertoo 7% kannatusluvuista. Eli silloin, että se on alhaisin koskaan, niin sitten koitapa siinä vanhaa telarivasuria miellyttää uusilla vasemmistolaisilla arvoilla. Ja tässä mä palaan vielä taaksepäin. Vaikea miellyttäisi mua. No ei kun tässä, tämä on se vitun ongelma politiikassa, jos puhutaan isosta. Mä lähden nyt Jontin kanssa samaan pöytään, koska Jontti on vieraana. Eli ne tarjoaa valmiiksi pureskeltua paradigmaa eri pienillä vivahdeeroilla. Mutta heti kun joku keksii esimerkiksi J-Case-liike, tämä nyt on vähän naurettava esimerkki. No se on mut esimerkki. Siis, se on vaan nyt esimerkki, J-Case-liike, niin se vittu vaan nauretaan pihalle. Ha ha ha, vitun ääliöt, jätkät tuo pöytään idean. Sen sijaan, että nämä paradigmat niinku haastettais ja poliitikot kattois, että okei, toi idea voi olla villi, mutta ehkä siinä on jotain. Mutta tämmöistä vaihtoehtoa suomalaisessa konsensuspoliittisessa kentässä ei vaan vittu ole. Nimenomaan. Näin mä sen sanon, mä oon vähän juotunut. Eiku, se oli ihan oikein, mitä sä sanot. Sanotpa Jontti, niin. Kerropa sä, sanat miettelijään, että mitä sulla nyt, mitä tää herättää tää? Tää koko setti? Niin. No siis, mä kuuntelen ja opin ja tälleen näin. Kerro vaan ihan vapaasti. No siis, näin niin kuin yksi, mä yritän kiteyttää tätä niin hyvin kuin mä pystyn silleen,
sen takia me mun mielestä duunattiin toi biisi, ja mä oon samoin linjoilla, mä oon vähän eri lähtökohdista varmasti, ja mulla ei ole samanlaista sivistystä esimerkiksi nimenomaan. Mua ei kiinnosta välttämättä suomalainen puoluepolitiikka niin paljon. Mä voin suoraan sanoa, että mua ei ole 10 vuoteen juurikaan kiinnostanut, oikeastaan pystynyt edes hirveästi kiinnostaa politiikka sen takia, että mä oon niin kuin opiskellut duunia ja omaishoitoa. Se on aika niin kuin, siinä saa niin kuin ihan hikiheilua. Tälleen näin, mutta et mua henkilökohtaisesti esimerkiksi niinku just niinku yksi asia, mistä me ollaan paljon puhuttu, on tämä koronakriittinen mielenosoitus niinku liike. Mä koin sen silleen, että tämä on moniulotteinen juttu, tämä menee moniin aiheisiin, mitä tuossa on, mutta se on ollut niinku aito fasismia vastustava liike, joka on medikalisaatio, big pharma, fasismia vastustava liike. Suoraan. Se on itse asiassa nyt journalistilehdessä uutisoikin tutkimuksesta, missä kerrottiin, niinku, missä ilmiselvä kerrottiin niinku tieteellisessä kontekstissa. Eli media on mustamaalannut ja demonisoinut toisin ajattelua ja käytännössä fasistisesti suppressoinut niin kuin kaikki eriävät äänet tämän systeemin niin kuin aikana, tai kun tätä systeemiä on jätty läpi. Ja mulle tämä asia on sen takia henkilökohtainen ollut, että mulla on niin kuin silloin, kun tämä systeemi alkoi, niin mulla on erittäin läheinen hyvä ystävä Jenkeis. Me katseltiin hänen kanssaan kanssa, että mikä tämä juttu on, ja hän on vaikeasti vammautunut. Hän on niin kuin keuhkovaurioita, hermostollisia sairauksia ja muita. Mä näin sen niin kuin hänen täysin epäinhimillisen kohtelun, miten se sairaalajärjestelmä kohteli häntä. Pallotti ihan sairaalla tavalla, lähetti ajamaan, vaikka hänellä on lääkäreiltä 1 000 000 todistukset maskeista, että hän ei pysty käyttämään niitä keuhkovaurioiden takia, niin uudestaan vaan sinne ja tälleen. Ja nythän se on sitten niin kuin lääketieteellinen vallitseva tosiasia, että maskeilla on vähäinen tai olematon hyöty ollut missä vaiheessa tässä näin. Silti niin kuin, ja maskiasia on tässä vain yksi asia. Mun oma faija, vanha ihminen, sai kuumettoman keuhkokuumeen, ihan noin vaan. Tiedätkö, kuka ei tiedä, lekurit, mistähän tämä niin kuin johtuu? No mitä vanha köyhä ihminen, millä se niin kuin edes kustantaa tuolla? Sehän säästelee niitä maskeja ja vetää niiden kanssa ja meinasi niin kuin henki lähtee. Tämä oli niin kuin tällaiset asiat. Sitten alkoi myöhemmin tämä niinku rokottaminen. Mä voin suoraan sanoa, mua ei niinku kiinnosta ihmisten lääketieteelliset valinnat. Se on tosi absurdia, miten se jotenkin yhtiövalta sekoitti sen tähän identiteettipoliittiseen juttuun. Ja tähän näin, että sitten tuli yhtäkkiä joku tällainen mediassa, tällainen far right juttu olla niinku rokotekriittinen. Vaikka itse tosiasiassahan täälläkin niinku ne rokotekriitikot, mitä mä oon itse lukenut, eikä mun tarvi vakuutella, että onko mä vasemmisto tai oikeisto, mä tiedän mikä mä oon. Mutta on ollut niinku vasemmistolaisia toimijoita. Olli Tammilehto, Jarin kanssa ollaan käyty miakkareissa muuta. Tähän tyyliin. Ja niinku rokotukset alkoi, tälleen se tieto oli jo suhteellisen selkeä, että tää ei ole niinku hyvä idea. Siellä oli niinku äärimmäisen arvovaltaisia tahoja, Robert Malone, Michael Yadon, kaikki tämä väki ylipäänsä, jotka, ja täysin demonisoitu, täysin sensuroitu, sosiaalisen median alusta teknisesti sensuroinut tämän kaiken. Te tietäisitte tämän, jos te jakaisitte sitä materiaalia, olisitte siinä kuplassa vähän niin kuin sisään. Täysin viattu, siis ihmiset, jotka on vastustanut yhtiövaltaa, mikä pitäisi olla vasemmiston asia, globalismin, suuryrityksen, Big Pharma. Sen takia mä oon samaa mieltä tuosta, sä puhut tuossa sun monologissa, tiedätkö, tästä vasemmistosta, että tosi monet on ajanut itsensä valtaan niin kuin, tai ainakin kerännyt suosiota, vaikka se on ihan ilmiselmä asia, että vastustetaan Big Pharmaa. Marin ei varsinaisesti ole vasemmistolainen, mutta onko mä väärässä, kun sanoin, että vasemmalle kallistuva keskustalainen, kun se on rakentanut sitä pohjansa. Hän on kirjoittanut sikapiikeistä kriittisiä, järkeviä kirjoituksia. Tälleen näin. Sitten yhtäkkiä tulee tämä, ollaan ihan yhtä kuoroon niin kuin demonisoimassa ihmisiä, ihan sairaalla niin kuin tavalla. Sitten mä lisään tähän Lee Andersonista tulee käsite. Siltähän kysyttiin tässä, oliko se vuoden sisään tai jotain, jotkut asiasta kriittiset ihmiset kävi kuvaamassa häntä niin kuin kadulla ja kysyi, että mikä tämä, niin kuin, että miten, tämä, miten rokotteista vammautuneet ihmiset, mä en muista ihan tarkalleen. Hän aivan kylmästi oli silleen, että rokottamattomistahan se haitta on koitunut, mikä on suora poliittinen vale. Mä en rupea tästä edes jauhaa sen enempää. Voi mennä katsoa mun Instagramissa on esimerkiksi tällä hetkelläkin hyvä Olli Tammilehdon kirjoitus koronapolitiikan 1 000 000 uhrit. Mä en rupea tässä nyt siteeraamaan yksityiskohtia, me ei varmaan
edes kuka halusi sitä, mutta siitä artikkelista voitte tarkastaa, katsoa rauhassa ne lähteet, mihin tämä niin, niin sanottu hörhö- ja huuhaaliike on niin pohjannut. Mulle se on ollut niin vastenmielistä. Sitten katsoa sitä touhua. Sitten esimerkiksi mun hyvä ystävä Jenkeissä, vähän sen jälkeen, ei sama, mutta niin läheisiä, ihminen, vielä tehnyt tiedätkö, oikeasti vuosia töitä sen eteen, niin köyhä ihminen, ja niin kuin, että on vihdoin saanut niin ihmissuhteen kuntoon ja muuta. Hänen pakko tämän pelleilyn takia on mennyt ottaa sen jävi, mies menee ottaa jävi. Kuukausi menee kuolee sydänkomplikaatioihin. Näin vaan, kuolee. Se on siinä. Tälleen näin. Ei mitään korvauksia, mitä ei pysty tekemään mitään. Suomessa vastaavaa on varmasti tapahtunut myös, ja ympäri maailmaa on paljon tapahtunut. Rokot näistä koronapiikeistä on, siis se damage, mitä nämä on tehnyt ihmisille, se on valtavaa. Se on siis ihan järkyttävä, niin kuin, järkyttävä asia, että kuka niiden puolesta millään tavalla niin kuin, edustaa ja puhuu. Siis nämähän on ennätyksellisiä määriä, paljon ihmisiä on vammautunut ja kuollut näihin piikkeihin. Ja Lee Anderson kylmästi niin kuin, suhtautuu tuohon. Sen takia mä oon niin kuin Jarnekaan samoin linjoilla tässä. Mä en ole samalla lailla ehkä pysty... Mä en ole niin sivistynyt tästä asiasta, mulla on sama ongelma kuin sulla tässä asiassa, tälleen näin. Ja mulla tuli semmoinen fiilis, kun mä kuuntelin tämän juttu, että okei, että meillä ei ole tähän välttämättä hirveästi lisättävää mun mielestä asiaa, että äijä pääsi niin kuin sanoo. Mutta tällä siis... Niin ajatushan tässä Julma Eri ja ystävät jaksossa 17, painakaa nappia siitä ja jakonappia ja muuta, mutta tässähän on, että te ystävät pääsette ääneen. Niin. Ja ehkä minäkin... kysyn välissä. Ilman muuta. Vittuilen myös. Totta kai, se kuuluu asiaan. Mä keskeytin sun. Mä sanon tuohon väliin, vaan jatka sinne. Tunti aikaverkki on nyt sitten. Okay. Sinun mainoksesi tässä. Päästi tässä aiheessa oikeastaan vasta niin kuin alkuun, mutta ei mitään ongelmaa. Mä sanon siihen väliin vaan tässä sen takia, että katsojat niin kuin ymmärtää sen, että nämä on, ensinnäkin nämä on, me ollaan tässä sen takia tultu tänne. Mä en tuu kenenkään. Niin kuin, että jos mä tuun tähän riitelemään jonkun kanssa, niin sitten mä uskallan riitelemään. Mulla ei ole mitään ongelmaa. Mutta ei mä ole teidän kanssa tullut tänne riitelemään sinänsä. Mä vaan nyt sanoin tämän asian, koska mä sanon tämän niin kuin voimakkaasti sen takia, että musta tuntuu, että sä et oikein tiedä. Ja sit kun sä et tiedä, niin se on se suurin ongelma. Että sen takia tässä kaikki kusetetaan. Ja tämä ei ole mikään vittuilu sulle henkilökohtaisesti, vaan tällainen, tämä on se kupla, se keinotodellisuus, mitä pyöritetään median kautta. Ja sitten koko tämä järjestelmä on jo rakennettu sellaiseksi, että ne on kaikki samanlaisia. Eli juuri kun ne menee sinne, niin kuin vaikka mikä se on, Sanna Marin, meni sinne. Sanna Marin tiesi tämän lääketeollisuuden kusetuksen. Joo, aivan, me tiedetään, kun me ollaan luettu se hänen tekstinsä sieltä netistä jo aikaisemmin. Mutta sitten kun se meni valtaan, niin siitä muuttui täydellinen fasisti. Ja tämä on se ongelma, että ne kaikki nämä mukavasemmista, sitä Sanna Marinin hallitusta syytettiin äärivasemmistolaiseksi. Mahdollisimman vasemmistolaiseksi, nämä hölmöt oikeistolaiset. Ei me olla oikeistolaisia. Mutta se on vittu niin älytöntä, että vittu kukaan ei sit näe, että on niin tyhmiä nämä niiden kannattajat, että niinku pelle vasemmiston kannattajat, että ne on niinku, että no kyllä noi on sit vasemmistolaisia, kun ne nyt tekee tälleen, kun ne tuhota maan. Ja monella tavalla. Siis tässä on kauhean iso show käynnissä, se globaali rahavalta, mitä mäkin kutsun sitä, niin kuin Jontti tuossa sanoi sitä, se mikä on tämän kaiken päällä. Niin sehän pyörittää, että sen yksi projekti on Great Reset-projekti. Siis WEFin, eli Maailman talousfoorumin projekti, mikä oppilas, kympin tyttö oli Sanna Marin ja Lee Anderson ja niin edelleen. Sitä ne tekee täällä. Ja ne on kaikki sama. Jotkut sanoo vielä, että ne on vasemmistolaisia. Mitä vittu aina, maailman rikkaimmat on vasemmistolaisia yhtäkkiä. Ja kukaan ei jotenkin tajuu sitä. Sitten joku Lee Anderson puhuu jotain paskaa jossain ja jengi voi hitto, toi on kiva, kun se puhuu tommosia. Joku vähän marksia se on opetellut yliopistossa. Joku lause sitten. Mutta kun se on, siis vittu joo. No, sitten tähän tulee nämä saatana. Niin. Siltä Jontti siellä tuli pieni takeltelu jo, niin se on sen merkki, että nyt on Jontin vuoro sanoa loppuun. Ihan niin sanokaa tekin, me ollaan yhdessä tässä. Siis mulle tosta taas, että mä pääsin tuohon äsken, mutta nyt jos mä heitän sulle, niin
mä en ota nyt, mä vedän, meillä on pitkä salaliittohistoria yhdessä ja niin kuin me tiedetään. Tiedätkö, mä voin suoraan tähän sanoa, että mä en ole hirveän edes kiinnostunut, tiedätkö? Mä voin suoraan sanoa, että kun mennään tuohon konspirasioon ja tollaiseen, niin kuin, tää on ihan se, totta kai sä sanot, mitä sä haluat. Ei mua hirveästi kiinnosta. Ei, mutta sä haluat sanoa mun lauseen, vittu. Ilman muussa. Sä ootte harvinaisen hyökkäämiin vieraat, vittu, no niin. No nehän vittu tietenkin, mutta se on rakkautta saada. Nyt aletaan sitten pojat tappelemaan. No niin, eli. Se sopii. Onko Jontti sulle tullut, sä muistat mä jo vuosia sitten, vuosikymmen sitten, puolitoista vuosikymmentä sitten, niin silloin me puhuttiin, että milloin rantautuu jenkkiläinen salaliittoteoreetikko ja kritiikki Suomeen. Just nythän mun mielestä koronakeisissä ja monessa muussakin, jos joku virallistaa niin kuin vallassa olevan totuuden, niin sehän on toteutunut itse toi reaktio. On suoraan niin kuin jenkkien oppikirjasta. Just näin. Vitu hyvä pointti, ja mä ihan turhaan mä reagoin ihan paskaa. Mä jotenkin ehkä on tottunut tavallaan siihen, kun se on se demonisointi, se menee tavallaan iho alle. Sehän on ihan suoraan. Jonkun verran joutunut kuuntelemaan sitä paskaa. Me voidaan tässä siirtyä vähän eteenpäin. Mun mielestä on todella hyvä pointti. Se on vaan propagandaa tavallaan. Ja se on, niin mä oon itse asiassa akateemisesti yhden tutkinnon tehnyt liittyen aiheeseen. Se ei tee musta mitään guru-aiheessa, mutta on kuitenkin yrittänyt ottaa hiukan selvää. Mistä niin kuin mennään asioiden kanssa. Siksi mä sanoin, että mua ei niin kuin kiinnosta, koska tavallaan se konspiraatio myös tavallaan se koko kenttä ja muu ei me niin kuin edusteta tässä mitään niin kuin tiettyä skeneä tai mitään. Tuo ainoa yritetään pyrkiä totuuteen. Sehän on ainoa, että no, vittu se olisi. Niin. Jontti varmaan kohta uskoo, että luhapallo on liitteet flätin päässä. No se on just tota. Sitä mä ajan takaa, että jos niin kuin, niin. Mä en ole samaa mieltä Jontinkaan tosta, niin mä en ole enää ikinä mistään samaa mieltä. Niin. Tiedät, se, niin kuin... mä luulen, että tähän liittyy myös tähän, siis ihan tästä nyt sivuun. Juu, hei, hyvin sanottu, niin ystävä. Mielenosoitusjuttu, että minkä takia se nähtiin myös, että siellä on tätä äärioikeista juttuja, koska siellä oli tämä Ano Turtiaisen porukka ja sitä äärioikeista porukkaa. Ja sitten oli tätä hippiäisporukkaa, joka oli niinku ihan erikoinen kompo. Semmoista komboa mä en muista ennen nähneeni. Mutta se yhdistyi tähän koronarokotevastaisissa mielenosoituksissa ensimmäistä kertaa. Ja mä luulen, että se on niinku varmasti osalla niinku tullut sille, että tässä on tätä äärioikeista. Yleensähän nämä on ollut aika vasemmistovetoisia nämä. Niin ja siellä ei ollut nyt sitten ollenkaan sitten se virallinen vasemmisto oli ja syytti kaikkia niitä saatana mummoja ja vaareja, jotka vittu köyhiä saatana suomalaisia oli niissä miakkareissa alusta lähtien. Tämä saatana paska vasemmisto, vasemmistoliitto ja demarit, niin ne syytti niitä natseiksi ja vittu meitä vitutti Jontin kanssa. Vittu, että me mennään ihan varmaan tonne, koska niin, ne oli oikeassa. Siinähän leimattiin natseiksi ihmisiä tai niin kuin äärioikeistolaisiksi. Jotka systemaattisesti mediassa. Systemaattisesti. Oli ihan eri, salaliitosta mä itse olen tullut siihen tulokseen, että on olemassa salaliittoja. Mutta kaikki ei ole salaliittoja, kaikki tilanteet. Ja näiden puntarointi ja etsiminen, että mikä on mitäkin, niin se on se hankala juttu. Ja se on haastavaa se, että se on niinku luontaisesti jo luonteeltaan semmoinen kenttä, missä on siis tarkoituksellista disinformaatiota erittäin paljon ja tällaista. Se on hyvin sellaista mutapohjaa hommaa paljon, jos puhutaan salaliitoista. Niin, että tavan kansalaisen on aika vaikea tavallaan se, että yrittää käydä duunis vielä samaan aikaan. Painaa niin kuin elämänsä. Kalen levy, ensimmäinen levy oli salaliittoteoria. Sä perustelit sitä joskus mediassa tälleen näin, että mikä on salaliittoteoria. No se on kuin köyhät työnnetään niin kuin, segregaatio tavallaan. Ja mikä nyt on niin kuin meininki, kun sä katsot tavallaan maailman sortumatta niin kuin latteuksiin. Mun mielestä sanot yksinkertaisen totuuden siinä. Jo silloin. Mä unohdin, mä sanon vielä. Me ollaan tehty jos jonkinnäköisiä stygejä erikseen ja yhdessä. Nyt niitä on kiva kuunnella. Vuosi 2005 tehtiin muutama biisi ja nyt on 2023. Oltiinko me oikeassa? Te olitte oikeassa. Ja tämä on tämä yksi asia, mikä meillä on tässä niinku, tavallaan ollut tässä tapetilla. Tämä tapaus Kari Miettinen tässä. Ota mä tässä ennen kuin sä menet siihen, niin mä sanon vaan, kun tämä salaliitto on näin simppeli. Siis todellisuudessa maailma perustuu salaliitoille. Salaisiin sopimuksiin. Business-sopimukset on kaikki salaisia.
Tämä perustuu siihen. Tämä on kaikki, tämä on tosiaan tiedossa. Ei, jokainen valtio tekee erilaisia salaisia sopimuksia. Jokainen firma tekee erilaisia sopimuksia. Se on salaista. Salaliittoteoria tarkoittaa sitä, kun ne on salaisia ne sopimukset, niin niistä, jos ne on demonisia joillekin ihmisille, niin niistä tihkuu sitten erilaisia tietoja, faktoja. Ja sitten... Ja näistä faktoista sitten joudutaan ulkopuolella tekemään teorioita. Eli tämmöisiä hypoteeseja, että no vittu kun tämä tapahtuu näin. Ja sitä sanotaan salaliittoteoretisoinniksi, joka on ihan helvetin terveellistä. Mutta sitten se, että miten se on... Pienissä määrissä. Se on terve, se on tärkeää, mutta sitten siitä kun demonisoidaan sitä näin, se toinen asia, että sitten pyöritään tuolla ja puhutaan ihan paskaa. Ei se oikeastaan salaliittoteoretisointia, se on tyhmistelyä. Siis puhutaan vaan paskaa tuolla jostain, niin kuin, ei millään, niin kuin, että maapallo on lätty tai jotain. Niin sille ei ole, niin kuin, se on täysin toinen asia. Mutta kun se täytyy ymmärtää, jos ei joku ymmärrä, että tämä perustuu valtaeliitin salaliitoille tämä koko maailma, ja sitten niistä, kun ne on salaisia, niistä ei tiedetä, ja ne voi olla aivan meidän kusetetta, ja niistä sitten syntyy. Mun täytyy itse myös sanoa tähän salaliittoteoria-asiaan, että mä muistan silloin, kun me oltiin naapureita, ja paljon katsottiin kaikkia dokkareita, ja tutustuin tähän kenttään. Olisiko ollut 2005-2006, just oli näitä zeitgeist. Addendum-jutut ja kaikki jutut. Se oli mielenkiintoinen aika tälleen niin kuin kulttuurillisesti, kun katsoi onnella. Jossakin vaiheessa mulla tuli itsellä semmoinen fiilis, että nyt mä alan tietämään aika paljon, että kuinka päin vittua tämä asia on, mutta että mä en halua enää kuulla yhtään enempää, vaan mä haluan tehdä asialle jotakin. Musta tuntuu, että joka suunnasta tulee tietoa, että tämä on tällä lailla päin vittua ja tuo on tuolla lailla päin vittua. Mutta kukaan ei tee asialle yhtään mitään. Että mä en enää kaivannut yhtään sitä informaatiota, että joku tulee kertoa, että miten se asia on nyt vielä hienommin ja nyanssin tarkasti, että näin se on. Vaan mä kaipasin sitä, että jotakin tehdään. Ja siinä vaiheessa sitten mulla alkoi tulla, että okei, tää niin kuin jää nyt multa pois. Mä tavallaan kyllästyin. Mutta mitä sä sitten tein? Mä otin saman tien kaikki koronarokotteet. 3 suoneen. Mua ei kiinnostanut vittuakaan, kuolenko mä vai mitä tapahtuu. Mulla on parempaakin asiaa, tai oli parempaa asiaa, perhe-elämää ja töitä ja vittu kaikkia mahdollista. Mutta tavallaan mä kyllästyin itse siihen salaliittojuttuun. Mutta mä oon sen kannalla, että mä edelleen itse haluan toimia ja tehdä asialle jotakin. Mutta mä en jaksa enää spekuttaa ehkä teorioa sitä niin kuin... Mä en tiedä, saatteko te kiinni. Joo, toi on ihan hyvä, mutta se on sun valinta. Niin, mutta sitten se on väärin, että jos sä sitten tuosta valinnasta ajattelet sit niitä, jotka yrittää sitten tehdä, koska valtamedia, sen, kuka sen omistaa, no se on se, joka on valta, joka omistaa se, jolla on valta, poliittisesti ja kaikella muulla tavalla, niin se jankuttaa jotain paskaa koko ajan, ja sitten nämä toiset, nämä kapinalliset sitten yrittävät jatkuvasti selittää jotain. Ja sen takia minä arvostan aina niitä, esimerkiksi kun sä just sanoit, että joskus aikanaan sä osuit oikeeseen, pioneerina, niin sen takia mä just arvostan sua, niin vitu hyvä, että sanoit sen. Totta koska kai. Eikö niin? Ja tämä on tärkeää, että kun mäkin tässä niin kuin paasaan, niin ettei sitten joku saatana pelle ole siellä sitä mieltä jo perusteeltaan, että ei saisi noin sanoa, kun valtaeliitti voi horjua ja onpä ikävää. Niin noin se on paskaa, kun sitten jokaisen pitäisi olla, että no vittu, puhu perkele. No sehän on semmoinen pelon ilmapiiri, mikä mua just henkilökohtaisesti myös vituttaa, että jos mä katson tavallaan sitä rönsyille niin liikaksi, mutta katson tätä tavallaan niin räppikenttää, missä me vaikka tullaan. Miten äijä on promonnut ensimmäisen levyssä, tiedätkö? Miten äijä on promonnut sun ensimmäisen, miten sun ura on lähtenyt? Mitä me ollaan tehty, mitä Pena on räpännyt? Tälleen. Ei sit tarvi edes jauhaa, mitä Saikku on räpännyt? Tälleen. Se juttu on ollut se, että me sanotaan, mitä me sanotaan, ja se on tavallaan se on vapauttavaa, että sä sanoo, yes. Ei kukaan tässä mitään... Niin kuin, niin mitä väkivaltaa tietenkään halun liatsoa. Mähän oli esimerkiksi se, jolle niin kuin raitteen kautta soita, että mun pitää selitellä tota Saipu-biisiä tavallaan medialle. Ei se mun mielestä ollut kiva, mutta kyllä mä kuitenkin seisoin sen takana, tiedätkö? Näin se asia on. Ja nykyään tämä ilmapiiri on niin kuin mennyt sellaiseksi. Tässä mä koen, että tavallaan tämä niin kuin
ilmapiiri on sellainen, että ihmiset oikeasti pelkää, niin kuin sanoo, tosi paljon. Ihmiset pelkää just tavallaan sitä leimautumista, mikä nyt on niin kuin mediassa. Rasisti, denialisti, koroni, jotain tällaista aivan päätöntä, tiedätkö? Muakin on sanottu rasisti, mutta on känselöity. Sanottu vaan rasistiksi. Mun pikkusisko on venezuelalainen maahanmuuttaja. Ihan siis voi sanoa, että ei ole ruokaketju huipulla, sanotaan näin. Hänellä on irakilaisen lapsi. Mä hoidan mun isää. Mä en tässä nosta itteni, mä vaan sanoin, että on niin törkeä syyte, että tämä pitää tulla sanottua. Mä hoidan mun isää. On hoitanut tässä ihan aikuisten oikeasti se ajatus siinä taustalla, että he sais rakennettua elämänsä. Ei hän pysty yksin pienen lapsen kanssa tekemään sitä. Mä en pysty, mun sattuu olemaan sellainen sauma. Ja sit joku moukka tuolla känselöi vittu mun keikkoja, saatana, rasisti. Se haukkuu rasistiksi, haukkuu korona, haukkuu putinistiksi. Tiedätkö, ilman että mä oon sanonut mitään, mikä viittaa mihinkään, että mikä on fasismia, jos toi ei ole fasismia. Varastaa köyhien rahat tuollaisen ideologisen sairaan valtahegemonian agendo. Niin varastaa köyhien rahojen siksi, että mä vittu tarvii mun pienet ja massi. Tämä oli terveisiä Pellefeissille. Kyllä, sanotaan näin. Ja toi niin, mä olin just sitä Keis Karri Miettinen, mutta sä niin kuin sanoit sen. No se tuli vähän niin kuin sanottiin, mä lisään siihen niin kuin sen verran, että sanotaan näin, ihan tässä näin, me ollaan saman levyllä, äijän Jedin paluu levy. Kari räppää siinä, eikö mä muista väärin, se räppää siinä, että varjelkaa meitä THL:ltä, varjelkaa meitä NATOlta. Se tulee tällaisen yhteiskunnallisen tavallaan räpin niin kuin perinteeseen, on niin kuin hypännyt. Joo. Se on tehnyt ison uran tälle ja mun mielestä sillä on jotain vitu hyvin riime. Se sanoi yhdessä biisissä näin, miten se sanoi, vittu marxismi on lennonisti, vittu maailma tarvii lennonisteja, sanan todellisessa merkityksessä, mutta Lennon sanoi myös näin. Maailmaa johtaa mielisairaat ihmiset mielisairoihin päämääriin tähdäten. Jos sä sanot sen ääneen, sut suljetaan yhteiskunnasta pois mielisairaana ja se vasta onkin mielisairasta. Toi on niin kuin mun mielestä asian ydin, mitä Lennon on sanonut. Ei tää voi olla pelkkää puhetta. Miettinen rupeaa haukkumaan niin kuin täysin tällaisilla ympäripyöreillä latteuksilla hyökkää tätä mielenosoitus tavallaan liikettä ja skeneä vastaan jonkinlaisena niin kuin oikeistolaisena sivuttaen kaikki nämä varsinaiset asiat ja pointit tässä näin niin kuin nimenomaan käyttäen tätä nyt osoitettua fasistista mediamanipulaatiota, tieteellisesti osoitettua. Ja mitä vittua toi on? Ei toi ole mitään vasemmistolaista, ei toi ole mitään niin kuin räppi. Toi on niin kuin se sama juttu, että toi on niinku valtaan pääsemistä, niinku vallan hallituksen puolesta trollaamista. Ei räppärit ole mitään hallituksen vitun trolleja. Tuossa on mitään järkeä. Nimenomaan. Mun mielestä sillä on hyvää musaa ja mulle se ei ole henkilökohtaista. Nimenomaan. Mä sanon näin. Näin on. Nimenomaan. Tässä tämä asia tuli käsitellyksi. Pitäisikö meidän nyt, kuuntelette siis Ilmaria ja Ystävää. Tule todellakin kuuntelette meitä. Mä digaan. Meillä on vieraana täällä Pyhä Asetus ja Jontti. Minä olen juontaja Ilma Henri ja tässä on Seppo Lampela, X1 ja mediapäällikkönä Painajainen. Eli tosiaan Jontti ja Pyhä Asetus on meillä vieraana ja passaisiko miehille nyt sillä lailla, että otettaisiin tähän jotkut yhteen vedot tähän loppuun. Meillä alkaa ohjelmaa aika vähän päättymään. Sitten kuunneltaisiin tuo teidän uusi. Kuulostaa vitu hyvältä. Vitu asia. Eli tässä me nyt käsiteltiin tässä. Alussahan me lähdettiin tähän niin kuin todellisuuden luonteeseen. Sukellettiin voimakkaasti. Ehkä Jouko Turkan henkikin oli läsnä tässä huoneessa. Ja sitten päästiin. Tämä identiteettipolitiikka me ei edes aloitettu, pitää tehdä kakkonen, jos oikeasti halutaan mennä sinne. Koska mä sanon tämän, saanko mä sanoa vielä yhden? Et just tässä, niin kuin, me tässä vaahdotaan, ei tämä nyt ole meidän mikään henkilökohtainen, mutta mä tiedän niin kuin ihmisiä itse. Mä tiedän, että kaikki on niin kuin, tekee business musassa, ei me tarkoita, että se on niin kuin häiritä ja tämä kasvaa tälleen. Ja mun mielestä rapissa on tilaa sellaiselle musiikille, että aina on ollut hip-hop, ei hip-hop ei alkanut poliittisen julistuksena. Ja ylipäänsä, no se on iso aihe, mutta niin kuin, ihmiset ihan oikeasti nyky tässä eetoksessa ja ilmapiirissä pelkää ilmasta sivistyneen mielipiteensä jostain latteesta I stand with something jostain meemistä. Menettää duunissa, mä tiedän tällaisia tapauksia.
Ei se on niinku, sehän on ihan sairasta saatana tollanen kulttuuri, missä ihmiset on oikeesti, mun on vaikea niinku, fasismin määritelmä on tälleen filosofisesti, akateemisesti kieltämättä vähän tällainen kiista-alainen, mutta mä en löydä mitään muuta termiä, kun mä kuvailen tätä vallitsevaa eetosta, että et meillä on fasismi ja sitä vastaan me halutaan taistella. Saanko mä sanoa yhden tämmöisen vähän salaliittoluonteisen kommentin? Me aina luultiin parikymmentä vuotta sitten, että se orwellilainen maailma olisi joku ilkeä hallitus, joka tuijottaa kamerasta isoveli valvoo. Me ei ikinä tajuttu, että ne on meidän vertaiset, jotka tekee sen. Joo, yes, ihmismassat on se hirviö just näin. No niin, mutta nyt sukelletaan tähän kriisiin. Kiitoksia. Vittu kiitti, jätkä. Loistavaa menoa taas, vittu. Kiitoksia. Pankaa soimaan. Vittu. Onko meillä mennyt kaiuttimekin pois päälle? Ja vitun kouluun. Vittu, keskusteluohjelma. Mitä vittua te käytetään? Jes. Chatissa tulee vielä muut jaksot 3 tuntia. Tää on yksi. Tää on meidän pisin jakso tähän mennessä. Kyllä, että me ollaan nyt sekuntia. Nyt kuunnella. Ja me jäädään joulutauolle nyt tää ensi vuonna. Season 3, Julma Eri ja ystävät on kaikkien listojen kärjessä. On sama kuin globaalit pankkimafiaa. Ne ovat varastaneet elämän, pakottaneet seuraamaan. Ensin ne halusivat opettaa meille, että meidän pitää oppia haluamaan. Ja kun opimme haluamaan, ne syykkivät meitä haluistaan. Me olemme ostaneet heidän tuotteitaan, maailmankuvia ja politiikkaa. Me olemme kuluttaneet heidän mainostamaansa elämäntapaa. Ja viimein keksivät syyttää meitä, että olemme tuhonneet heidän onnensa. Näin he ovat tehneet, ja nyt olemme tässä. Tuli veivarit ja pellenaamat, vääntää viihdettä ja mainosmusaa. Patjana pötköllä, valta hegemonian huono. Pyydän anteeksi, muttei hieno tunteisuuteen varaa. Kaikki kontrollikoneistossa, rahavallan teuraa. Vähemmistöt ihmiskilpinä, kansa varokkaa käärmeitä. Tyhjä puhuja, asian vierestä, no muinaisjäänteitä. Hämmentää, tyhmentää, vierauttaa, syyllistää. Suoltaa propagandaa, raivaa totuuden tieltään. Materiaan tarkoittava olemaa, siinä ei ole elämää, mikä on ikuinen Jumala. Saatana on luikerrellut systeemin mukaan, pieni ihminen ei kuulu, että hän elää saatanan tuntemaan. Etiopialaiset tietää, miten Tedros välittää terveydestä. Intialaiset tietää, miten sulkutilat vapauttaa elämästä. Kaski merkittömät, talas painetut, sun silmät suljetut. Köyhän kurjuuden karusellit, sortajat ja sorretut. Moraalipuskun traktorilla pois kieltä siivottu. Salaisuus ja mysteeri, ihmisen sydämeen piilotettu. Valta eliitti, sä et pääse sitä pakoneen. Juokse vapauteen, pelon orjuudesta pelastukseen! Viimein meidän on pakko huomata, että aika ei ole lopussa. On alettava elää ikuista kohtaloa. Jokaisen on suostuttava elämän puhtaaseen virtaan ja alettava.
tapa elää. Ikuista kohtaloa ja alettava elää. Ikuista kohtaloa. Hyvää joulua. Tulee meidän ystävät kiittää. Meillä on joulutauolle tammikuun ensimmäisellä viikolla. Kiitoksia. Oli hyvä.